Sieltä tuo vielä lepistökiekon, hyökkää Salonen Ruotsi täysin lukuinen, Pistelmin laukaus menee ohi, mutta tilanne jatkuu vielä kuitenkin suomalaisille, sitten pelataan Kapaselle, siihen Kapanen keskelle, ja sieltä iskee sitten, kiekon iskee maaliin Antti Pihlström. Tällä tavalla Suomi menee välittömästi tämän rangaistuksen päättymisen jälkeen 1-0 johtoon, kiekko pomppaa siihen maalintekosektorille, ja Suomi pronssiottelussa 1-0 johtoon, ja kukapa muu sieltä tulee esiin jälleen kerran kuin Antti Pihlström. Niklas Wallin hänen kimpussaan, Wallin ränniin, siellä on Douglas Murray, jonka otteesta kyllä näkyy se, että nyt painaa San Joseen puolustajaa kyllä rajusti. Siitä tulee tilanne jälleen, sieltä lähtee laukaus ja kiekko on häkissä. Janne Niskala nostaa sieltä siniviivalta ja kiekko on toista kertaa Stefan Liivin takana. Ja Bengt-Åke Gustafssonin ilme on sen näköinen, että nyt ryhdyttää pojat pelaamaan. Suomi menee ottelussa 2-0 johtoon, Janne Niskala maalin tekijänä. Laukaus siniviivalta yllättää Stefan Liivin täysin, siinä näette kuinka hyvin jätetään Niskalalle ja siellä on hyvä ruuhka maalin edessä. Röökeen hyvä harhautus häneltä eräällä tavalla. Ruotsi pitää kiekon hallussaan Pihlström taklaamassa ylhäällä. Hänellä on ainoana suomalaispelaaja tällä hetkellä sellaista virtaa, että hänen niin kuin näkyy vielä taklaukset loppuun. Ja siitä tulee tälleen kiekon riisto. Ja se tilanne tulee siitä, että Pihlström karvaa hyvin. Ja maalin eteen loistava syöttö. Ja katsokaa mitä Antti Pihlström tekee. Viides maali tässä turnauksessa ja katsokaa millä suorituksella. Hannes Hyvösen syöttö tulee, mutta mistä se lähtee liikkeelle? Pihlström ensin yksinään hoitaa koko tilanteen, pistää ruotsalaispakan aivan sekaisin siellä. Ja mistä löytyy se energia vielä tälle kaverille, että hän vielä spurttaa maalille ja iskee kiekon häkkiin. Bäckström ei löydä tilaa, Suomi pitää neljön tiiviinä, neljön keskelle ei tahdo päästä kukaan pelaa. Nyt sinne päästään, kiekko pomppii Mikko Koivulle, pistää Mikko, nyt se kiekko häkkeen! Ja siellä on! Suomi ottaa bronssia, Mikko Koivu iskee kiekko maaliin, kun peliä on 2:25 jäljellä. Ja tällä tavalla oikeastaan parhaalle mahdolliselle miehelle tulee vielä tämä ratkaisupaikka. Antti Pihlström ja Mikko Koivu, Suomen ylivoimaisesti parhaat hyökkäjät tässä turnauksessa. Pihlström tekee 2 maalia ja Mikko Koivu jysäyttää 4-0, kun peliä on 2:25 jäljellä. Sieltä lähtee vielä Mikko Koivunen nosto ja Ruotsin maali on tyhjillään ja sinne kajahtaa. Siellä lepää. Suomen joukkueen kapteeni Ville Peltonen on hetken kuluttua sitten paikassa, johon Ville on tottunutkin. 34-vuotias Florida pelaaja. Suomen joukkueen kapteenina on valmis hakemaan M-pronssilautasen. Tai oikeastaan tässä tapauksessa sieltä tulee sitten ensin mitali ja lautanen myöskin René Paselin kädestä. Eli Ville Peltosen sarja 1 kulta, 4 hopeaa, 3 pronssia. 237. maaottelu Ville Peltoselle. Ja 1 kruunu lisää myöskin tämän ikileijonan kaulaan ja käteen. 13 MM-turnaus. Ja sitten vain nautiskelemaan myöskin ensikertalaisten otteista. Muistakaa, että Karri Rämö, Petri Vehanen, Janne Niskala, Anssi Salmela, Mikko Jokela, Sami Lepistö, Antti Pihlström ja Hannes Hyvönen. He koskettelevat ensimmäistä kertaa tämän ottelun jälkeen pronssista mitalia, pronssista MM-mitalia. Ja siitä sitten Jykevän puolustajan Ossi Väänäsen ja Ville Peltosen johdolla Suomen joukkue lähtee hakemaan niitä pronssimitaleita. Saku Koivulle tämä on siis 3. mitali, 1 kulta, 1 hopea, 1 pronssi. Olli Jokisella on nyt tämän jälkeen 2 hopeaa, 2 pronssia. Niin kuin on Niko Kapasellakin, Mikko Koivulla on 1 hopeaa, 2 pronssia. Tuomo Rullulla 1 hopeaa, 2 pronssia. Antti Jussiniemellä 2 hopeaa, 2 pronssia. Ja Teemulle tämä on vasta toinen MM-mitali. Teemulla on 1 hopea ja nyt 1 pronssi. Siinä näitä mitalisteja Suomen joukkueesta muutamia lueteltuna ja 8 miestä. Siitä yksi heistä, Hannes Hyvönen ja Janne Niskala. Janne Niskala, joka teki tärkeitä maaleja tässä turnauksessa, palkitaan Mika Pyörälä. Hän on ollut MM-turnauksessa mukana jo aikaisemminkin. Mikalle tämä oli toinen MM-turnaus, mikä oli viime keväänä voittamassa MM-hopeaa, Jussi Jokinen. Ja siinä miehiä liikkuu Teemu Selänteelle, tälle 37-vuotiaalle pelaajalle. Hänin pelaajalle, oliko tämä sitten viimeinen arvoturnaus leijonapaidassa. Näin monet ovat sanoneet, että tällä tavalla olisi tilanne. Mikko Koivu, Suomen joukkueen ykkösen hyökkää ja yhdessä Antti Pihlströmin kanssa Mikko Luoma noutaa siitä palkintonsa. Selkeen tulevat sieltä Petri Vehanen ja ja sieltä tulee myöskin tietysti sitten Niklas Bäckström ja vielä on pelaajia jäljellä muutamia. Tuomo Ruutu ja Saku Koivu ovat siellä sitten ne joukkueen johto totta kai. Ja ne pelaajat, jotka eivät ole tukeutuneet tähän otteluun Karri Rämön johdolla, tulevat hakemaan myöskin. Mitalinsa ja niin kuin kuulette, niin Saku Koivu
saa valtaiset suosion osoitukset. 113 maaottelu leijonapaidassa. Saku leijonapisteet 36 plus 77. 7. MM-turnaus Sakulle. Ja se on siis Sakulle ensimmäinen pronssimitali. Ja sitten Suomen valmennusjohtaja huolto myöskin palkintoja hakemaan. Suomen joukkueen osalta tämä alkaa olla todella hienossa paketissa joka tapauksessa. Suomen joukkueen saldo tässä turnauksessa. 2 tappiota, ne tulivat Kanadalle ja sitten tässä kaikkein tärkeimmässä pelissä välieräottelussa Venäjälle. Siinä Venäjä oli yksinkertaisesti parempi, se pystyi Suomen pelin jäädyttämään ja sumputtamaan täydellisesti. Joku tunnon jälkeen leijonat ovat tulleet kuitenkin uudelleen pirteänä kaivautuneet sieltä luolistaan esiin. Ja kun he ovat luolistaan kaivautuneet esiin, niin tässä on lopputulos. Mitalit ovat kaulassa ja hymyt ovat myös sen näköisiä. Mitali on aina mitali ja siitä kannatti taistella tälläkin kertaa. Suomi on voittanut Ruotsin 2008 pronssiottelussa 4-0 numeroin. Ville Peltonen, onnittelu tämän pronssista. Minkälaiselta saavutukselta se näin tuoreeltaan tuntuu? No kiitos. Kyllähän se on keskimääräistä mukavampi voittaa kuin hävitää. Milläs muulla me taas hyvällä maalivahtipelillä niin voitettiin. Minkälaisia muita ajatuksia tämän päivän pelistä? No ei mitään. Me oltiin 2 erää ihan yhtä unessa kuin vastustajakin, mutta kolmannessa erässä sitten tsempattiin vielä vähän paremmin. Ja Nikke oli loistava koko pelin, että siitä kiitos Nikelle ja ihan hyvin siinä alivoimaa väännettiin, mutta tietysti maalivahti tulee siinäkin hyvin esiin. Mikä sun kapteenin arvio Suomen kokonaissuorituksesta tässä turnauksessa? Kyllä tietysti, kyllä se nyt positiivisen puolelle jää, kun mitallikaulassa lähdetään kotiin, että niin kyllä se kuitenkin kovat on kisat aina ja ei me nyt ihan parhaita mahdollisia kisoja, tästä tietysti jää vähän harmittaa kaikki, että ei oltu parhaimmillaan me tuossa Venäjää vastaan. Venäjä oli kova, mutta muutenkin vähän semmoista kiikun kaaku ajoittaa hyvää, mutta ei ihan semmoinen ehjä turnaus ollut niin kuin tänne tullaan yrittämään. Mutta hei, mitali. Ja paljon hyviä suorituksia. Wiström ja Antti viimeisessäkin pelissä jää huikea esitys. Ja Mikko Koivu ja Tuomo Ruutu ja paljon nuoria pakkeja nousi esiin ja Nikke oli hyvä. Ja tosi paljon hyviä juttuja tänä vuonna ja hyvä fiilis, tosi hyvä jengi ja ihan hurttia meno oli ja kaikki oli täysillä mukana loppuun asti. Et ei niin kuin jää effortista jää ikinä kiinni. Et se on kuitenkin Leijonissa hieno juttu. Mitä sanot päävalmentaja Schedenin aikakaudesta Leijonaluotsina? No tämä oli tämä lyhyt pätkä, mikä tässä oli ja niin kuin mä sanoin, niin oli tosi hyvä fiilis ja semmoinen kova yritys koko ajan päällä, että niin kuin sanoin, niin vaikea sanoa, ihan niin kuin nappiinhan se ei mennyt, mutta mitalli tuli ja tosi kovalla joukkueella hävittiin tuossa edellisessä pelissä, että tämä on tämmöistä. Vielä loppuun, Ville, miltä maajoukkueen tulevaisuus näyttää? Niin kyllä, se näyttää hyvältä, että kyllä mun mielestä nyt on selkeästi tulossa kuitenkin nuoria jätkiä, joilla on kuitenkin yli 10 vuotta vielä uraa edessä ja johti tätä pakettia jo nyt jäällä ja tulee hienosti esiin joka paikassa jäällä ja jään ulkopuolella ja ottaa vastuuta ja se jo nimeltä mainitsinkin monia ja täytyy sanoa, että kaikki oli hyvin mukana, ettei jää ketään mainitsematta. Että kyllä sitä aina joukkue voittaa jotain ja häviää jotain yhdessä, että nyt tuossa viimeisellä erätauolla niin yhdessä päätettiin vetää täysillä ja selkeästi parantaa niistä 2 ekasta erästä. Ja se ehkä summaa tämän koko turnauksen, että vedettiin loppuun täysin. Kiitos Ville ja vielä onnittelut. Kiitos.